Mitä sä teet? Sori. Mun ei olisi pitänyt. Siskolla olisi kyllä aika paljon sulta opittavaa. Mitäs toi nyt oli tarkoittavina? Sä et tainnut ihan kaikkea kertoa sit Larin hommasta. Mitä niin? No kyllä mä näen, kun sulla on jotain mielessä. Mä sitä olet tuntenut aika hyvin. Ei tää liity mitenkään Lariin. Mä saan huomiota ihmiseltä, jolta mä en osannut odottaa sitä. Onko joku taas ahdistellut sua? Ei mitään sellaista. Tai itse asiassa aika söpöä. Aha. Onko sulla uusi ihailija? Mun mielestä sun nyt kannattaisi alkaa virittele mitään. Sä oot just saamassa sun elämässä kondikseen. En mä mitään virittelekään. Mä en oo osannut ajatella sitä ihmistä sillä tavalla. Se on tosi hyvä tyyppi, niin en mä osaa olla jotenkin pahoillani. Et mun pitäisi olla pahoillani siitä, että sä et nyt pääse mun takia hakkaamaan ketään. Sebastian oli sun ja Eevan puolella. Se ahdistelija olisi voinut ehtiä tehdä mitä vaan jo. Joo, mä tiedän ton itsekin. Sen takia mä en halua yhtään väkivaltaista hullua mun lähelle. Siis mitä? Vertaisit sä just mua jokin naisia ahdisteliin kusipäihin? Monika, Sebastian hermostui, koska se on huolissaan. Niin kuin nyt olisi kuka tahansa järkevä ihminen, jos kuulee, että tollaista on tapahtunut. No nyt on ainakin selvää, että kenen puolella sä oot. No siskollas tässä pelaa kuitenkin joku logiikka. Kiitos oikein paljon. On se mukava tietää, että on läheisiä, jotka ymmärtää. Jumalauta. Mä ymmärrän, että sä oot kokenut kovia, mutta pitäisikö sun nyt pikkasen hieno säätää tuota uhriasennetta? Mä oon kuitenkin aina sun puolella. Ja Sebastian ajattelee vaan sun parasta. Asia selvä. Voitaisko nyt vaan unohtaa koko juttu? No voidaan. Kiitos. Moi. Olisiko sulla hetki aikaa? Tuu sisään. Anteeksi, kun mä olen aikaisemmin niin tyly. Ihan syystäkin. Mä tein tosi typerästi. Sä et varmaan kaipaa elämääsi yhtään lisää ahdistelijoita. No joo, en. Mut en mä siitä pususta järkyttynyt. Lähinnä yllätyin. Meidän juttuhetket on varmaan ollut tosi terapeuttisia sulle. Ehkä se oli vähän niin kuin sun tapa kiittää mua. Meniks liian monimutkaisiksi? En mä varmaan itsekään osaisi sitä paremmin selittää. Hyvä. Mun puolesta juttu ainakin loppuun käsitelty. Eli meidän välit on kunnossa? Totta kai. Mä pääsin jo töistä, niin haluaisit sä lähteä vaikka syömään tai jotain? Kuulostaa hyvältä, mutta mulla on ihan kauheasti töitä. Okei. No, mutta soitellaan, niin nähdäänkö toinen kerta. Käviks täällä äsken joku? Mä kuulin ovikellon. No, Eeva piipahti. No. Tappeliks se nyt senkin kanssa? Miten niin? No hei, tunnistahan mä nyt ton ilmeen. Sulla on samanlainen syyllinen ilme kuin silloin, kun sä olit pienenä pöllinyt mun parpin vaatteet. Eevalla ja mulla oli väärin ymmärrys, joka on nyt selvitetty. Piste. Joo, toivottavasti. Eiks tän Eevan just pitää olla sun ihan kaikkein paras ymmärtäjä? Istu palas nyt.
Mä tiedän, mistä tässä on kysymys. Sä kiukuttelet kaikille, koska sä et ole onnellinen Sebastianin kanssa. Ah, miten niin en ole? No kaikkihan se nyt näkee. Sä koko ajan työnnät sitä pois sun luota. Mä välitän Sebastianista. Paljon. Joo. Ja sulla on todella hassu tapa näyttää se. Mikä sua sit vaivaa? Kaikki vaan tuntuu ihan hirveän sekavalta. Mä en enää tiedä, mitä mä oikein haluan.